Okei, katsotaan vähän mitä on saatu aikaan tällä välillä ja mitä vähän erikoisempia työkaluja aiotaan käyttää tähän laatan tekoon. Ja muuten tämä odottelee tässä nyt saataisiin sopiva hetki, että päästään valaamaan ja saadaan porukkaa vähän tähän hommiin. No niin, siinä sitä on. Aika homma oli kyllä tässä, et en tiedä mitä järkeä siinä oli, mutta se on nyt kasattu niistä kaikista pienistä ja isommista verkonpaloista. Ja sitten se on tuettu kaiken maailmaisilla eniten ton näköisillä korotuksilla. Nyt siinä on se varmaan 40 milliä noiden verkkojen välissä korkeuseroa, mitä mä tavoittelin. Ja totta kai taas siksi, että olisi pykälää vahvempi. Täällä päässä on varsinainen tilkkutäkki, kun se on tehty. Mä käytin kaikki 8 millin palaset, mitä mulla tätä verkkoa oli. Niin niistä se on nyt kasattu viimeistä palikkaa myöten, niin yhtään ei jää sitten pyörimään tällaista romua nurkkiin. Ja tästä keskeltä tämä pitkä etusyrjä, niin täältä tää kyllä vähän joustaa. Ei paljon, mutta se voi, mä luulen, että mä koitan tähän kohtaan lyödä tapin tonne, terästapin. Ei se tarvitse ihmeellistä. Joko tuohon heti kohdalle taikka sitten vähän kauemmas. Ja sitten siitä ottaa tuelle jonkun puun kanssa. Joo, katsotaanko mä tilasin tällaiset vähän erikoisemmat muurauskauhat, jota en ole Suomessa nähnyt käytettävän. Tässä on tällainen pyöreänurkkainen kauha. Ja tämän kanssa on tarkoitus sitten, kun tämä valu tulee valmiiksi, niin tästä reunasta, tämä menee tänne nurkkaan ja siinä on vähän pyöristetty toi lähtö tossa, että se ei niin haukkaa toi nurkka. Sillä on tarkoitus mennä tästä reunasta sitten ja tehdä pyöreä siitä valun nurkasta, koska siitä tulee muuten sellainen terävä ja eikä ole tasainen se reunas muutenkaan. Se on hirveän terävä ja semmoinen karkea äkkiä. Tässä on toinen samanlainen eri merkkiä. Nämä kaksi tuli paketissa. Ja tässä on sitten tää aika matala. Mä en tiedä onko näitä monenlaisia, mutta tällä on tarkoitus tehdä sitten semmonen ura siihen betoniin. Tässäkin tää laatta on semmonen 5 metriä leveä tosiaan ja vähän ylikin. Niin silloin olisi tarkoitus tehdä ura siihen, että saadaan tavallaan hallittu halkeama siihen laattaan. Ja toi on sitä varten toi uraversio. Tällainen. Mä vaan sen verran opiskelin tossa, että se ura pitäisi olla semmonen 1/4 tai jopa 1/3 ton laatan paksuudesta, että se oikeasti toimii se valmiiksi tehty ura siinä, mihin se ohjaisi sit sen halkeaman. Mutta mua nyt eniten kiinnostaa tää reunan tekeminen. Että saisi siitä vähän siistiä. Me voitaisiin katsoa tuosta oikeastaan tuommoisesta valmiista valusta, mikä mulla on, että miltä se näyttää ilman tuollaista kauhaa. Perinteisempi versio. Tässä se nyt on tällaisen valun päällä, mikä mulla on täällä trukkilavalla. Tämä on tarkoitettu vähän niin kuin oven aluseksi tämä tällainen laatta. On aika isokin laatta. Niin tämä reuna, mikä tähän jää aina, tämä varsinainen reuna, niin se on aika terävä ja epätasainen. Niin tällä olisi tarkoitus tehdä tää sitten siinä valuvaiheessa, että siihen tulee tommonen pyöreä muoto. Niin nythän se kokeillaan tää amerikkalaisten maasta, mä tällaiset jostain löysin joltain videolta.